Helsingin Sanomat oli ensimmäinen, joka uutisoi tästä näin, että sut laskettiin vapaalle jalalle, mutta Seiska oli se ensimmäinen, joka oli saanut sulta jonkun kysymyksen esitettyä ja se meni kutakuinkin näin, että mistä tai missä olit, kun tämä vapautusuutinen sut tavoitti ja Seiskan mukaan se oli ainakin sauna, mutta nyt kun olet siinä itse minusta metrin päässä, niin missä olit, kun tämä tieto tuli? No kyllä Seiskan tieto pitää paikkansa, että olin Saunassa. Mutta sitä he eivät olleet selvittäneet. Mä olen tämmöinen hygieniafriikki. Käytitkö peflettiä? Aina. Aina. Loistavaa. Nyt tääkin on selvitetty. tässä. on jo iso osa selvitetty asioista. Korporaatio yksityiskohtien asialla. Se on justiinsa näin. No nyt olisi jotenkin niin kuin ylimielistä lähteä rakentamaan minkäänlaista muuta maisemaa kuin sen kaltaista, että mikä sulla nyt on ensimmäisenä askeleena tässä juurikoittaneessa vapaudessa. Mitä, mitä sun pitää tehdä? Mitä sä odotat? No ensin pitää vähän kuulostella, että tämä on varmasti totta, että nyt on alta 24 tuntia siitä, kun mä oon tuolta Vantaan vankilasta lähtenyt, niin, niin pitää varmistaa, että tämä todella on totta eikä unta ja kyllä tämä nyt alkaa näyttää siltä, että tämä totta on tämä vapautuminen. Ja sitten tää lähipäivät on sitä, että pannaan arkea kuntoon, että saisi jonkun kommunikaatiovälineen ja, ja ehkä jonkun netin käyttöön ja tämmöistä, niin pääsisi vähän osallistumaan yhteiskunnalliseen meininkiin. No se ei suuri salaisuus ole, että arki on varmasti jonkunnäköisessä erilaisessa kunnossa kuin vankilaa mennessä. Ö, mutta minkälaisessa kunnossa se tämänhetkinen arkitilanne on, että kuinka paljon sitä pitää korjata? ystävyyssuhteet on kaikki kunnossa, ei tarvi niitä korjailla. Läheisten kanssa on kaikki asiat ihan ok. Ja, ja tota, sitten suuren yleisen kanssa, niin se sitten nähdään tässä lähitulevaisuudessa, mitkä välit on suuren yleisön kanssa. Mutta eilen kun tuolla tehtiin erästä haastattelua, niin, niin, niin mystinen juttu kävi, että tuli useat ihmiset paperin ja kynän kanssa ja halusivat nimikirjoitusta. Ja minähän tietysti annoin nimikirjoituksia, sattuu olemaan niitä mukana. Ja Anna, mä arvaan, että jonkun verran pöllämystyneenä, että okei, okay, okei, okay, mikä tämä homma on, mutta on helpompi vaan pistää se oma nimikirjoitus siihen ja selvittää sitten myöhemmin, että minkä vuoksi. Kyllä, mutta ne oli aika lämminhenkisiä tapaamisia ja siinä toivotettiin tsemppiä ja jatka taistelua ja, ja tota, hienoa, että olet vapaana, niin oli nämä tämmöisiä aika hienoja hetkiä. Ajankohtaista asennetta arkiaamuihin. Harri Moisio ja Kim Sainio. Radio Rockin korporaatio.